kerros tekee mukavan paikan? No, kaverit ja koulu. Mikä on kumminkin kanssa parasta? Se on mukavia ihmisiä. Kuva valmiin. Miksi tänne kannan? No täällä on kaikki. Täällä on kaunis luonto ja mukavat ihmiset ja rauhallista ja väliä asuinympäristö. Ja sitten täällä on peruspalveluja aika paljon jäljellä ja nyt täällä on tämmöistä toimintaa, että on tässä Reimonin kanssa ruokaa ja on monenlaista, monta hyvää. Tuntuu. Ihan hyvältä tuntuu, kohta mennään taksia kuljettelemaan. Käyttäydytty mielestäsi hyvin koulukuljetusvälineissä. Jep. Kyllä. Perustele. Istu vaan taksissa. Sano vasta seuraava kysymys. Mikä sinusta kuuluu hyvään liikennekäyttäytymiseen? No kun tekee lisenssääntön kokoisesti. Näetkö usein tilanteita, joissa ihmiset eivät käyttäydy hyvin koulukuljetuksessa? Mitä teistä on paras kolmikallasta? No, kaikki nuo ihmiset täällä yläkunnassa. Ja täällä on paljon semmosia, jotka auttaa, jos on apua tarvitsevia. Niin...